Kertokaa, miten menee? Hyvin menee vähän väsyttää, mutta ei haittaa. Ihan kiva. Pieni väsymys painaa, mutta kyllä tämä tässä kiva olla kotona taas. Pitkä työunet takana ja vai? Olisinko mä joku 15 minuuttia nukkunut toisen lennolla? About joo. Mehän valvottiin koko yö siellä hotellilla ja Joo. lähdettiin sitten samalla silmillä takaisin tänne. Miten juhlitte? Oltiin oman porukan kesken. Kelattiin vähän mitä kaikki on tullut tehtyä tässä viimeisen puolen vuoden aikana ja juhlittiin hyviä saavutuksia, mitä tässä on tullut tehtyä. Platinaa ja uutta levydiiliä ja hienosti menneitä viisuja. Kuka on paras juhlija teistä, koko bändistä? No mä nyt otan sitten varmaan tämän juhlijan viitan, mutta kyllä meillä Tommin kanssa niin on yhdessä aina hauskaa sillä, että bileet ei ole koskaan kivaa yksin, niin sanotaan näin. Mikä tekee Joonaksesta parhaan juhlia? Joonas on eläin. Sekä se on hyvä viettää aikaa. Niin. Oot eläin, okei, hei. Miten juhlat jatkuu nyt sitten tästä, kun pääsette tästä jatkamaan vissiin kotiin kohti? No sanotaan näin, että pakkohan tässä nyt on puhallella pari päivää ja meidän tietenkin täytyy olla nyt karanteenissa muutama päivä ihan laillisten velvoitteiden mukaan, mutta katsotaan sen jälkeen sitten totta kai nyt otetaan tästä kokemuksesta tämmönen pieni karonkkamainen ajatus irti ja sitten vähän juhlitaan ja sen jälkeen jatketaan ihan määrätietoisesti hommia. Ja kuulemma joku teistä oksensi heti ensimmäisen semifinaalilähetyksen jälkeen jännityksestä. Kuka se oli? Se oli Joona. Mä veikkaan, että se on jännityksestä, kun Jonas on semmonen, että se että ihan kylmiltään vaan mennään vetää, sit kun vetää liian ihan täysin, niin sit vaan kroppa menee jotenkin sillä shokkiin kautta maitohapolle ja sit kun tuut sieltä lavalta takas, niin sitten ei ole muuten ensimmäinen kerta Joonaksella, kun keikan jälkeen alkaa siellä halailemaan roskista. Ihan perinteinen juttu. No se on ihan Se on täysin normaalia. Joonaksella keikan jälkeen. Se ei ollut ensimmäinen kerta silleen, että sanotaan Blindcellin keikka, vaikka se olisi nyt tommonen 3-minuuttinen, niin, ja varsinkin jos se on tommonen 3-minuuttinen, niin siihen annetaan tai itse ainakin annan silleen mä annan kaiken mun urheilullisen kilpailukyvyn ja sanotaan näin, että jos ihminen juoksee juoksumatkaa 5 minuuttia niin täysin kuin haluaa, niin se oksentaa ja mulle kävi täysin sama. Että mä sanon, että se on ihan hyvä juttu. Vahvistamattomien huhujen mukaan teillä olisi mennyt 17 koria olutta tämän 2 viikon aikana hotellissa. Pitääkö tää paikkaansa? Ei ehkä 17 ehkä, mutta Aika monta. Mä veikkaan, että me vaan purottiin laskuissa siinä jossain ensimmäisen viikon jälkeen. Ei olla laskettu. Voi olla, että meni enemmänkin. Joo, en osaa sanoa, mutta aika fiksusti me ollaan kyllä oltu silleen, että ei me olla sillä aiheutettu liikaa pahennusta silleen, että ainut milloin ollaan aiheutettu pahennusta, niin on ollut noin suorat lähetykset, mutta muuten me ollaan kyllä keskitetty silleen ihan täysin tähän, että saadaan hoidettua homma ammattimaisesti kotiin, mutta totta kai silloin kun juhlitaan, niin silloin juhlitaan. Oliko siellä hotellihuoneessa muuta tehtävää kuin... No teillä oli sitä painihommaa. painittiin siellä jonkun verran ja sitten kyllä me yksi päivä tehtiin musaakin vähän ja katseltiin leffoja ja sitten itse asiassa katsottiin tosi paljon myös sitä showta aina läpi, että mitä niin kuin on päivän päätteeksi ollut, tai mitä on tullut tehtyä päivän aikana ja sitten katsottiin mitä voisi korjata jne finaalin. Joo, kyllä me aika paljon pidettiin pää tässä pelissä, että keskityttiin siihen tähän juttuun, mitä tultiin sinne tekemään ja siinä se meni. Miten teidän keskisormet muuten voi, onko ne yhtä enää punaiset? No ei oikeastaan, mulla on ollut joku kummallinen juttu, että kuinka paljon mä oon maalattu niitä, niin mulla häipyy se maali. Mä veikkaan, että sä imeet sen värin jotenkin kehoon. Mulla ei missään vaatteessa sulla tai mitään. Ei ollenkaan jäljellä enää. Se oli kuulemma sun idea tää koko UMK-osallistuminen alun perin. Mistä se idea tuli? En mä tiedä, siis ihan rehellisesti sanotaan, että mä olin miettinyt sitä monta vuotta aiemmin, mutta onneksi mä en ollut sanonut sitä ääneen, koska tää bändi ei olisi ollut valmis silloin siihen. Mutta nyt kun tuli tää pandemia, niin nyt tuntuu siltä, että me oltiin täydellisesti ja ollaan oltu täydellisesti valmiita tähän koko hommaan. Sauma lähtee toteuttamaan tätä juttua. Täydellinen sauma, niin oon mä aika tyytyväinen, että uskallisin sanoa tämän ajatuksen ääneen kuitenkin.
silleen, että Se oli aika hyvä idea kyllä. Onko se sun paras idea elämässä vai onko joku ollut vielä parempi? no onhan noita ideoita kaikenlaisia, mutta sanotaan, että tää menee sinne varmaan top 3 kuitenkin. Mitä teidän lähipiiri sanoi, kun kerroit, että hei, mä en osallistu UMK? Tulisi yhtään semmoista, että hei, come on. Ehkä se oli enemmän sellainen, että vaan te voitte vaan niinku tehdä tommoset. Me on aina oltu sillä, että me halutaan yllättää itsemme ja sit muut. Niin sit, en mä tiedä, porukka vaan oli ehkä sillä tavalla, että no totta kai te teette jotain tommosta tai jotain. Joo, kyllä paljon saatiin tukea kyllä silleen kaikilta, niin se oli kiva huomata. Niin Pudas Iltalehdestä, Mari! Vanha kunnon. Mitä Mari? Eurovision. Mä rikas, että tässä on soiteltu pitkin kevään. Soiteltu pitkin kevättä useita kertoja. Joo, teillä on aika hyvä fiilis ja niin on mullakin ja varmaan vähän väsyttää. Aika ryytynyt fiilis. Siis vähän enemmän semmonen, että mitä helvettiä just tapahtuu. Tiedätkö semmonen, missä me ollaan oltu, että tää pitää oikeesti ottaa semmonen just muutama päivä aikaa kämpillä prosessoida. Ei me olla vielä ehditty prosessoimaan tätä, mutta kyllä se siitä. Mutta ilmeisesti meni ihan hyvin. Kyllä se taisi mennä aika hyvin. Jep, että meidän bändin puolesta ainakin näyttää siltä, että meni helvetin hyvin, mut sit just se, että mitä mieltä niin Suomi ja Suomen Euroviisu-fanit on, niin se ei meitä kiinnosta, mutta kiinnostaisi kuulla, että oliks tää nyt oliks tää hyvä homma nyt? Tää oli helvetin hyvä homma. Hei, kovin sijoitus sitten Lordiin. Tää on ihan helvetin hyvä homma. Näin se Joelle mulle vähän kertoo. Tuossa oli parasta se, että mua siis oikeesti yksi pelko oli vaan se, että me voitetaan, koska mä en halua tästä Euroviisu-stämppiä, sitä niinku voittostämppiä. Kyllä se on sulla perseessä. On nyt jo, mutta se ei ole se winner-stämppi, vaan se on se pärsivät helvetin hyvin, mutta eivät voittaneet. Eli käytännössä me saatiin aivan helvetinmoinen promo. Meillä on siis tällä hetkellä, niinku, mitä mä sanoisin, 10 kertaistunut someseuraajat. Ainakin 10 ja kertaista. kaikki The Guardianista BBC on CNN, New York Times, kaikki kirjoittaa. Kaikki tällaiset, niin jotenkin silleen tosi siisti nähdä se, että niinku tuolla skaballa me oikeesti niinku lyötiin tää läpi. Silleen, että nythän se on meistä kiinni, että pystytäänkö me enää pull-offaa seuraavilla sinkuilla ja levyillä ja ehkä jopa keikoilla, jos semmosia joskus vielä tulee, niin tätä meininkiä. Ja me saatiin nyt niin sanotusti latu auki. Nyt se on vaan meistäkin jaksamassa painaa kaasu. Ja kyllä Blind Chill jaksaa. Me väännetään tää rautalangasta niin monta kertaa kun tarvii. Kyllä, se on juuri näin. Hei, te olette ollut tosi rock koko ajan. Mutta sit tossa sä äsken sanoit, nyt alkaa pakka pettää. Nyt te naureskelette kumpikin siinä, niin onks nyt se hetki, että nyt voi olla niinku rennotti? No siis ihan rehellisesti, siis me ollaan oikeesti aika hauska porukka. Mä tiedän. Niin, me ollaan tavattu, meitä on 6, ja siis mä sanoin, että me ei olla niinku, me ollaan Joelin kanssa edes hauskimmat. Et meitä on 6 jätkää, ja me ollaan oikeesti aika hulvaton porukka. Ja enemmän se on sitä niinkö, että me halutaan pitää niinkö ne vakavat statementit siellä meidän musassa, koska that's what matters. Mutta sitten kun me ollaan keskenään, niin onhan se nyt 6 jätkäporukassa, niin se on tosi hauskaa. Ja sit se ilmeisesti oli myös semmoinen asia, mikä yllätti Euroviisuissa monta, että aluksi kaikkia pelotti tulla juttelemaan meille, mutta sitten kun meille ne tuli loppujen lopuksi puhumaan, niin sitten siellä alkoi leviämään semmoinen, että ne Blind Chillin jätkät, ne on oikeasti aivan ihania tyyppejä kaikki. No eihän ne voi olla, kun ne näyttää tuolta ja tuolta, mutta me ollaan oikeasti ihan hauska porukka. Jos joskus tulee vastaan, niin saa tulla morottaa. Blind Chill morottaa varmasti takaisin, että ei tässä oikeasti mitään. Se oli lähinnä sitä, että meitä on siis pyydetty kato pitkin kevään, niin on ollut sit näitä, että toimittajat on kyllä, että voitteko näyttää heavy-merkkiä vaikka hypätä, niin me ollaan niin hyppykuvia, jee, me ollaan sanottu, että vittu ole hyvä hyppää itse vaan. Että, että me halutaan pitää, koska se musa on se meidän musiikki on se meidän vakavissa otettava statement. Siellä me halutaan oikeasti käydä oikeita tai semmosia niinkö oikeasti vakavia asioita läpi, mutta niin, lähinnä se, että myös, että ei niinkö kaikki, että voitteko hymyillä kuvissa, niin meillä ei ole mikään helvetin poikabändi, mutta äsken niin meidän alkaa kyllä naurattaa hyvinkin. Tää on ollut vähän rankkaa aikaa. Meillä on nukuttu siis yhtään sen finaalin jälkeen, niin nyt meinaa vähän naurattaa ja sekin on ihan fine oikeesti. Sitä myös kaikista niinkö tärkein myös, mitä antaisin kelle tahansa nuorelle artistille tai nuorelle Euroviisuihin lähtevä artistilla neuvoksi, niin myös, että ei kande ehkä ottaa itteensä niin helvetin tosissaan silleen, että se musa voi olla se totinen statement, mutta kannattaa höllää vähän niin siinä silleen, että Tää on aika komedia tää koko homma. Tää on ihan vittu sketsi. Ihan firestarkaa koko homma.
Spinal Tap yhtä aikaa. Mikä oli tämän teidän viisureissun paras hetki? En mä tiedä. Mun mielestä jotenkin eilen siinä, kun toi italialaisbändi, se Måneskin, joka voitti ton. Niin sit siinä, kun meidän lossi oli ihan eturivissä ja sit se veti vikan kerran ja yhtäkkiä sinne tuli niinku muita artisteja sinne meidän kanssa bailaan ja se oli ihan sika hyvät bileet. Oli hyvät. Ja just toi ehdottomasti tuo hetki. Ja sitten samoin siinä semifinaaleissa, kun oli se kohta, että koko halli alkaa huutaa Finland, niin se oli, niinku, se oli erittäin kyllä ikimuistoinen kokemus. Se oli vähän koskettava jopa. Joo, vähän kyllä silleen siinä isot pojatkin liikuttu. Tuliko kyynel silmäkulmaan? Aika lähellä oli. Lähellä oli. Siinä kohtaa kyllä tuli semmonen, ehkä semmonen haikea fiilis silleen, kun ekan kerran pääsi vetää yleisölle tuolla Rotterdamissa silleen, että siitä oli niin pitkä aika, kun on viimeksi päässyt yleisölle vetää, niin se tuntui erittäin hyvältä. Siinä ehkä tuli semmonen pieni liikuttuminen. Niin sä oot Måneskin kanssa kyllä ihan juhlinutkin tossa yöllä. Näin Instagram. Jotain videota, että mä oon niitten kanssa hyppinyt siellä kauleksittain. Joo, se oli. Ne on mahtava bändi ja meillä oli pari viikkoa niiden kanssa ihan tosi... Aina kun törmättiin siellä, niin high fivea heitettiin joka välissä. Että tosi siisti ilta rockmusalle niin myös. Että kyllä me siis siinä niiden esityksen aikana ja sen niiden toisen esityksen aikana vielä kun ne voitti, niin voin sanoa, että kyllä Blind Channel, niin kyllä tukat heilu siinä. Mulla tuli onnen kyyneleet, nyt mä muistan kun ne voitti, koska mä olin niin paljon toivonut, että ne voittaisi monta top 10 ja se kaikki toteutui, niin mä olin silleen mä olin niin vittu onnellinen siinä kohtaa, mä vaan niinku itkin. Tai mulla tuli siis onnen kyyneleet siitä tunteesta, kun ne voitti. Hei, teidän biisin nimi on Dark Side ja on Hate ja kaikkea, mutta tehän olette nyt tämän kevään aikana ja tämän kuluneen viikon aikana tuonut Suomelle enemmän iloa kuin kukaan aikoihin. Miltä se tuntuu? No on tää siisti juttu, mutta venatkaa vaan meidän seuraavaa sinkkua, joka meillä on tullut jo miksauksesta, että kyllä me taas päästään vittu sinne negatiivisten asioiden pariin. Ja me päästään potkiin perseelle.